Kuka muistaa, millä videolla tää näkyy, kuppi? Aivan oikein. Ihan ekalla videolla tällä kanavalla. No, muutama juttu. Ensinnäkin, moi. Tervetuloa tänne videoon. Värisin hiuksi. Vaalesin vähän näitä mulertavia. Niin lopuksi avataan nää. Katsotaan, miltä ne näyttää silleen kiharina. Niinku tälleen oikein lettikiharina. Sitten arvasit oikein. On tämmönen aamu, tiettäkö, kun on ollut pyjamabileissä. Sit herää aamulla. Ja sit niinku hengaileisiin kavereiden kanssa. Niin luetaan päiväkirjaa. Huomenta, miten nukuit? Mä nukuin ihan hyvin. Muista paljon joka mun unista. Joka on ihan kiva vaihteeksi. Kippis. Aloitellaan lukemaan päiväkirjaa. Vaihtori vuodelta. Jatketaan tästä päivästä 15. Ja aloitetaan niin kuin, että shopping. Tänään heräsin tosi myöhään, joskus 12. Mentiin iltapäivällä shoppailee Dellan, Meganin, Pagein, Kristinin ja Lidian kaa. Olin aika väsynyt koko päivän. Shoppailin kuin ihan hyvin. Sitten mentiin Olive Gardeniin. Mä mietin, mikä tämä tarkoittaa, että shoppailin ihan hyvin. Pääsin, että mä jaksoin shoppailla hyvin tai hyviä tuotteita tai se on mun silloin niin kuin semmonen. Tai varmaan niin kuin, en tiedä, tuntuu, että kaikki aina shoppailee. Se oli niinku juttu, mitä tehtiin. Yes. Sitten mentiin Olive Gardeniin dinnereillä. Söin liikaa, tuli paha olla. Saatiin tänään uusi jääkaappi. Olen väsynyt ja on vähän ikävä. XOXO, Red Day 16, tiistai, baseball. Huutomerkki. Aamulla Lydia tuli sille, ootteko valmiita seikkailuun? Sitten vaan lähdettiin 300 autoille, eli host, veli, host, sisko ja minä. Eka mentiin Heidsiin hodareille ja käytiin kaupas, mikä myy Vera Bradley. Huutomerkki, huutomerkki. Ostin semmosen pikkupussin. Tosi monella täällä näkee niitä. Sitten ostin, se on varmaan semmonen pussi, missä on niinku tavallaan lompakolle tilassa. Siinä on semmonen lenkki ja sitten siinä on semmonen tasku, missä pidettiin puhelinta. Ja sitten semmonen niinku läpinäkyvä puoli siltä toiselle puolelle, mihin sai vaikka ajokortin. Usein sellainen oli sitten niin kuin monilla. Sitten ostin myös iPadille tuommoisen kotelosysteemin. Sitten lähdettiin Frozen Yogurtille Northern Mallille. Mentiin hakee Froyo ja sitten haettiin äiti Olive Gardenilta. Illalla mentiin baseball-peliin. Se oli siistiä. Ihan kuin leffais. Tosi kiva päivä. Day 17. Keskiviikko. Koulu, Rotary, Gymnastics, Farm, Laser Tag. Tänään oli tosi kiva päivä. Ensin mentiin koululle rekisteröityä ja tekee lukujärjestys. Cooking, French, eli siis kokausta ja ranskaa, SH-PE, Study Hall tai Physical Education, eli liikunta tai hyppytunti. Hyppytunti ei ollut mikään, että saa lähteä minne vaan se oli, että täällä ruokalassa niin kuin istuu ja tehdä vaikka läksyjä tai jutella ihmisillä. US History, eli Amerikan historia. Tämä kokkaus oli myös semmoinen, että tehtiin niin kuin vähän sellainen coast to coast, että perinneruokia rannikolta toiselle hyppisesti. English, eli enkku ja course, kuoro, lunch, bonus, pre-calc, forensics. Joo, eli pre-calc, semmoinen niin kuin tosi vaikea matikan esiaste, jonka mä sitten ekan päivän jälkeen lopetin, koska nyt läksy oli ihan liikaa. Tai ekan päivän ekan viikon aikana vaihdoin semmoiseen kuin physical training, eli tavallaan fysioterapiaa, urheilu, niin kuin urheilijoille tavallaan sellaista. Ja sellaista niin kuin terveys, vähän enemmän terveystietoa. Ehkä forensics science, eli rikollisuustiede, oli sitten vikalla tunnilla. Sitten hoidettiin sattumalta gymnastics mulle. Juttelin coachille, pääsin siihen mukaan. Sitten mentiin Rotary lounalle, eli tämä mun vaihtarijärjestö. Lounas. Sieltä menin gymnastics-harkkoihin kattoo. Ne tytöt oli tosi mukavia ja coach myös. Sitten mentiinkin Lydian poikaystävän Robin farmille. Oltiin siellä joku aika ja poimin tomaatteja ja söin ne. Sitten eihin ole hetken kotona, mutta sitten lähdin isän ja Domin kanssa auttelemaan marching band jutuissa. Tehtiin lavasteista Vegas Show Godzilla. Tutustuin yhteen bussinkuljettajan mieheen, joka kutsui mut niille, jos on joskus nälkä, niin joka sunnuntai on Cheeseburger Sunday. En koskaan mennytkään kylläkään, mutta kiva, että kutsuin. Sitten käytiin ja mentiin laser tag juttuun Lidian kanssa. Siellä oli paljon porukkaa marching bandista. Pelattiin laser tagia. Siisti. Siis se on semmonen, ainakin tuolla Flamingos just on se, missä voi pelaa silleen. Ja sen nimi on Megazone, on siellä sen nimi. Niin kannattaa kokeilla, jos ette ole vielä kokeillut. Siisti. Ja kaikki muut juttui. Ai niin, kaikki tällaisia arcade-pelijuttui muistaakseni. Syötiin pizza. YMS. Tutustuin pariin puoliksi ruotsalaisia tytöä, Anna ja Heidi, kahteen Hannahiin. Olin kyllä jutellut ennenkin niillä. Sitten siellä oli Noah, Peter, Emily, JNE. Se oli kiva kokemus. Se oli XO. Olisikin ollut kai vähän enemmänkin. Mutta tehdään nyt tämä hius reveal.
tämä ei ole niin kuin ihan silleen niin sanotusti ammattilaisen yötä, mutta tykkään kyllä vaihtelusta. Sitten mulla on yksi muukin tämmöinen ulkonäköluonteinen päivitys nimittäin. Testasin eilen, meneekö tosta vielä läpi? Tai että paljon se on mennyt umpeen, niin se menikin vielä läpi. Joo, kiitos, että katsoit.